No niin, terve katsojat, se Jukka tässä ja äsken tehtiin semmoinen näytelmä, harrastusvideo, elokuva, harrastuslapsuuden muistot, niin tehdään nyt tämä on se jatko-osa sille, että elokuvaharrastus, niin kuin nuoruuden muistot, niin itse asiassa se oli tuossa, oli jo toisella videolla tämä, mutta tulee muuten liian pitkiä näistä videoista, niin se tämä videokamera pätkäsee sen kahteen osaan, niin joo, tuota noin, kun olin nuorena miehenä tuolla armeijassa, niin oltiin iltavapaalla tuolla rajavartiolaitoksessa ja sitten meidän joukkojen johtaja, tuo yksi luutnantti, yliluutnantti sanoi sitten, en sano nimiä tässä, mutta sanoi sitten meille, kun ennen kuin lähti iltavapaalle samana päivänä, että jos hän näkee jonkun kaverin, sitten, joka tulee humalassa sitten komppaniaan, sitten 12 aikoihin, niin kun ollaan iltavapaalta päästy, niin hän kyllä varmasti laittaa sen kaverin niin kuin tuonne putkaan nukkumaan päänsä selväksi. Ja itsehän sitten oli innostunut niin paljon sitten iltavapaalla ottamaan, että oli aika humalassa, niin komppanian mentti, niin tietysti sattui siinä, kun mentti oli tarkastus siinä, niin kun siinä ilmoittauduttiin sisälle tuolle tarkastavalle alikersantille, niin päivystävälle alikersantille, niin tietysti tämä yliluutti sattui siinä vieressä seisomaan sitten, ja sitten tuli mun aika ilmoittautua, niin siinä piti itse sitten teeskennellä tai näytellä niin kuin humalassa, että oot selvimpää, ja kyllä se onnistui, kun itteni ilmoittaudun, mutta se tosissaan niin kuin siinä piti keskittyä, että se on. Ja sitten mulla vielä oli kengännahat auki, niin sitten se luutantti sanoi mulle, että vanhasella on kengännahat auki, niin laitoin ne kiinni sitten ja hymyilin siinä sille tavalla. Mutta koitin seistä suorassa, että ei olisi niinku paljastunut, että olisi humalassa. Mutta se onnistui hyvin ja kyllä sitten yliluontti luuli, että on siis selvinpäin, kun näytteli humalassa niinku selvää, että mutta sitten meni sinne tupaan, niin sen jälkeen ei pokkaa enää kestänyt, rupesi kysyä tupakaverit, että miten vanha sillä ilta meni, niin siinä rupesi sitten nauramaan ja muuta, mutta ei se sitten yliluutantti, en tiedä kuuliko se sen, kun käytävällä oli tietysti niin paljon ääntä muutenkin, niin vältyi sitten putkareissulta siltä sinä iltana, tai olisi yön saanut muuten putkassa viettää. Tai niin, se ainakin uhkaili, mutta en tiedä sitä, olisiko se toteuttanut se uhkauksen, mutta siitä voi sanoa, että se on paljon vaikeampaa on kyllä humalassa näytellä selvää kuin selvänä humalasta, että siinä tosissaan piti, niin kuin aikaisemmin sanoit, piti todellakin keskittyä, että se niin kuin onnistuu sitten ja että on niin kuin vakuuttavaa siinä ja varsinkin silloin, kun ne kengännauhat irtosi, että siinä olisi helposti voinut, vaikka oli sen verran humalassa, niin vaikka horjahtaa pahasti tai muuta, mutta sitten se kuitenkin tuli jo, se meni ihan hyvin, että tällä tavalla, että niin kuin vakuuttavasti, että joo, mutta se oli niin kuin semmoinen nuoruuden muisto 90-luvulla, me on 93, kun tämä, tai 94 tapahtui, ei kun 93 siis on, tämä tapahtui syksyllä, niin olin 21-vuotias siihen aikaan, ja ei oikein muuta sitten. No tietysti tuossa aikaisemmin kerroin, että sitten tietysti pääsi siihen siivoon, siihen laitoshuoltajan videoon mukaan ja sitten tietysti näihin elokuviin ja tällä tavalla. Mutta kiitos, tämä oli tämmöinen loppujuttu, mikä ei ollut viime videolla mukana, minkä unohin siitä kuvata. Niin sen takia, kun nämä nyt laitan kahteen eri osaan, niin mutta kiitos ajasta, niin kun katsotte mua ja palataan taas näiden videoiden merkissä. Hyvää keskiviikkopäivän jatkoa. Kiitos, hei.